Nytkin tässä voisi ruveta heti saarnaamaan, että eikö meidän kaikkien muuten olisi jo aika yhteisen kristillisen rakkauden nimessä sallia naiselle tasavertainen yhteys ihmisenä ja pappina. Tervetuloa Voimalaan, Mari Leppänen. Kiitos. Tosi hienoa, että olet täällä, koska on aika kiinnostava kuulla, että miltä on tuntunut nyt ensimmäinen kuukausi, kun olet ollut Liedon seurakunnassa pappina. No se on ollut mukavaa aikaa. Paljon opettelua, hirveän paljon uusia töitä ja uusia tehtäviä ja tietysti iso oma prosessi tässä taustalla, mutta mä oon nauttinut. Periaatteessa se ei ole mikään uutinen, että naispappi toimii Liedon seurakunnassa, mutta sinun kohdalla se on vähän enemmän uutinen, johtuen siitä, että edelleenkin kuulut vanhurislistalle yhteisöön. Joo, tämän liikkeen piiristä ei ole aikaisemmin naisia tullut papiksi, että liikkeen alkuhistoriassa kyllä naiset toimi niin kuin saarnatehtävissä ja muissa tehtävissä, mutta pappeja ei ole ollut. Tämä on tietysti minunkin kohdalla ollut pitkä tie ja tiesin sen, että tässä keskustelua varmasti tullaan asiasta käymään, mutta itse koin, että se mun tieni kulki tähän pisteeseen ja sitten kun kirkko tähän virkaan kutsui, niin lopulta sitten ihan hyvillä mielin vastasin siihen myöntävästi. Arkkipiispa Kari Mäkinen on ollut huolissaan vähän varmaan sinunkin jaksamisesta, koska tässä on aika paljon ollut kaikennäköisiä äänenpainoja tämän asian ympärillä, koska ilmeisesti tilanne on kuitenkin se, että sinä et enää voi toimia liikkeen piirissä tehtävissä. Joo, ne mun tehtävät nyt ei niin hirveän laajamittaisia sitä ennenkään ole ollut, mutta tosiaan toivotaan niin, että mä en toivo tämän vihkimykseni takia tehtävissä. Ja tässä on sillä, että mä tiesin, että keskustelua tulee, mutta yllättävää oli tietysti se, että kuinka jyrkkiä ne äänenpainot oli. Ja arkkipiispa siitä sanoi, että hän on huolissaan siitä, että meidän kirkossa kuitenkin naispappeus on hyväksytty jo 80-luvulla ja vuosikymmeniä on toimittu hyvässä yhteistyössä. Että toivotaan, että tästä ei tulisi sellaista tekijää, jonka vuoksi jotenkin herätysliike ajaa itseään nurkkaa. Että itse kyllä uskon, että ajan kanssa tämä niin kuin väistämättä rauhoittuu tämä tilanne. Että mä satuin nyt olemaan tässä kohtaa, mutta tämä kysymys olisi joka tapauksessa ollut tässä herätysliikkeessä ennemmin tai myöhemmin edessä. Ja ylipäätään nämä naisen elämään ja asemaan liittyvät kysymykset on sellaisia, jotka on mun mielestä hämmästyttävän pitkään pysynyt niin kuin jotenkin tälläkin tavalla hallittuna ja piilossa. Olit Voimalassa 3 vuotta sitten vieraana. Ja sen jälkeen on tapahtunut aika paljon asioita. Silloin me puhuttiin täällä ehkäisykiellosta. Ja silloin vielä tämä oli tämmöinen asia, mitä ei niin kuin voitu yleisesti sanoa äänen, että tämmöinen kielto on. Mutta nyt tämä on jotenkin ryöpsähtänyt, että tiedostetaan, että näin se on, että lapset ovat Jumalan lahja ja niitä pitää saada ja ehkäisy on kiellettyä. Ynnä muuta tällaista keskustelua on tässä ympärillä ollut. Ehkä sitä voisi jotenkin kuvata sillä tavalla, että tämä 2000-luku on ollut isoa murrosta tässä herätysliikkeessä ja iso merkitys sillä on toisaalta ollut tällä verkolla ja sen luomalla keskustelukulttuurin muutoksella, että kun tullaan tavallaan aikaisemmin ylhäältä alaspäin, nyt pystytään vaikuttamaan alhaalta ylöspäin. Ja sitten on monia kysymyksiä noussut keskusteluun, erilaisia kysymyksiä keskusteluun, niin totta kai, että silloin tila oli pieni ja monet kysymykset oli jotenkin tietyllä tavalla uusia. Mutta nyt on paljon kuultu erilaisia puheenvuoroja ja paljon kuultu erilaisia puheenvuoroja herätysliikkeen sisältä. Että totta kai se menee sitten aina eteenpäin ja jotenkin niin kun, toivottavasti myös joitakin asioita jotenkin niin kun oivallettu. Olet itse tehnyt kirkkohistorian pro gradun ja tutkit siinä naisteologeja ja heidän suhdettaan tähän pappisvihkimykseen tai pappisasiaan. Ja yleensä, että mitenkä naispappeihin suhtaudutaan vanhurislistallisessa liikkeessä. Joo, mä tein tosiaan gradun kirkkohistorian tällä, että mä tutkin tätä julkista puhetta ja sitten haastattelin 25 naisteologiaa ja heidän käsityksiään laajemminkin, ei suinkaan pelkästään tästä pappeudesta. Mutta tämä gradu oli sitten, kärki oli siinä ja se kuvasi kyllä hyvin sen, että tämä julkinen puhe herätysliikkeessä on ollut sieltä 70-luvulta ihan tähän 2010-luvulle asti miesten puhetta naisten pappeudesta. Että miehet on käsitellyt sitä liikkeen sisällä kaikissa päättävissä elimissä ja virallisissa kokouksissa ja keskustelleet siitä kirkolliskokouksessa ja puhuneet julkisuudessa. Että yhtään virallista puheenvuoroa naiset ei siitä asiasta ollut käyttäneet. Ja myös nämä naiset, ketä mä haastattelin, kokivat itse, että he ovat olleet sen keskustelun ulkopuolella. Et vasta sitten nyt tässä 2010-luvulla jotenkin niin kuin nämä erilaiset mielipiteet ja jotenkin se kuplinta siellä pinnan alla on tullut näkyväksi.
Että tämähän on sillä tavalla hirveän kiinnostavaa, että vanhoillisuudesta oli tosi jyrkkiä naispappoiden vastustajia silloin, kun siitä kirkossa keskusteltiin. Mutta sitten kun päätös tehtiin, niin liikkeessä hyvin nopeasti käytiin semmoinen joku sisäinen keskustelu ja todettiin, että me halutaan toimia hyvässä yhteistyössä kaikkien kanssa. Ja kun on ollut tätä naispappeuskeskustelua, niin vanhoillisuudesta herätysliikehän ei ole ollut siinä, että se on kohdistunut oikeastaan muihin. Mutta sitten tämä tilanne on ollut tavallaan aika mielenkiintoinen, että on toimittu hyvin hyvässä yhteistyössä ja tehty varmasti niin kuin aidosti sitä yhteistyötä niiden kollegojen kanssa, mutta sitten oman liikkeen naisilta se ikään kuin oli sitten kiellettyä. Niin, että tavallisen luterilaisen papin kanssa voidaan tehdä yhteistyötä, mutta ei hyväksytä, että liikkeestä tuleva nainen olisi pappi. Kyllä, ja tässä vuosikymmenten aikana on sitten niin kuin näiden miespappien kohdalla tapahtunut tietysti iso ajattelun murros myös, koska heillä se on normalisoitunut. Ja sitten naisten kohdalla niin ylipäätään nuori polvi ihan selvästi sen haastatteluaineiston perusteella on omaksunut tämän kirkon opetuksen tästä pappisvirasta. Että ei tämä herätysliikkeen niin sanottu virallinen linja enää siirrykään sillä tavalla yksi yhteen sitten nuorelle polvelle. Mutta eikö tämä aika iso muutos, koska eikö kuitenkin vanhoillislestariossa liikkeessä ole aika paljon nimenomaan tämä johtoporukka, nämä miehet, jotka ovat sekä maallikkoja että osa pappeja, niin he pitävät niin kuin yllä sitä, että mikä on puhdas oppi. Ja siihen ei ole mitään nokan naputtamista kenellekään. Vielä muutama vuosi sitten liikkeen johto linjasi, että se on vetosraamattu ja sen raamatun perusteella ajatellaan näin, että johtokunta on tarkoitettu vain miehille ja Uuden testamentin vertauksia. Nyt sitten tänä keväänä Helsingin tulevien ensi kesän suviseurojen tiedotuksen yhteydessä todettiin, että ei ole mitään estettä sille, että naiset voisivat olla SRK-johtokunnassa. Että kyllä opin tulkinta ainakin muuttuu. Että jos sanotaan, että oppi ei muutu, niin tulkinta ihan selvästi muuttuu. Ja toinen hyvä mun mielestä kuva siitä on meidän kirkossa se, että tämä kaari siitä, että voiko nainen toimia pyhäkouluopettajana, koska sanotaan Raamatussa, että nainen vaietko, ja voiko nainen toimia kanttorina, voiko nainen toimia päättävissä elimissä, voiko nainen toimia pappina. Että tämä on yhtä matkaa kulkenut tämän meidän ajattelun kanssa, mikä yhteiskunnassa on mennyt, mitkä tehtävät on naisille sopivia ja mitkä ei. Ja vanhoillisessa herätysliikkeessä nämä on säilynyt hyvin vahvoina siinä uskonnollisen kentän piirissä. Että mulla on sellainen käsitys, että niin kuin perheiden elämässä saattaa olla hyvinkin tasa-arvoisia, mutta sitten ikään kuin kun astutaan rauhoistuksen kynnyksen yli, niin sitten nämä sukupuoliroolit on hyvin tarkkoja ja hyvin määriteltyjä. Mutta että tällainen, että sanotaan, että mikään ei muutu, niin ei se ihan niin ole. Että ehkä sitä muutosta ei ole helppo tunnustaa ja helppo nähdä, mutta että kyllähän koko ajan. Että ei kristinusko olisi totta kenellekään tänään, jos ei se olisi pystynyt uusiutumaan aina ajassa. Ja kun Lestadiolaisen herätysliikkeen historia ajattelee 150 vuotta, niin ei me varmaan tunnisteta sitä liikettä sieltä 1800-luvulta enää. Ja huvittavaa ehkä on sekin, että siellä on ollut paljon naissaarnaajia alkuvaiheessa, mutta sitten tapahtui joku patriarkaatin vallanotto. Aluksi naiset toimi erittäin merkittävissä tehtävissä herätysliikkeessä ja se on hirveän kiinnostavaa, että kun on tutkittu Lestadiolaisen historiaa ja monesti ne tutkijat on tullut tästä liikkeen piiristä ja ne on yleensä olleet miehiä, niin ne miten sitten on luotu se tulkinta ja historian kuva, niin siitä on kyllä aika vahvasti onnistuttu häivyttämään se naisten rooli ja merkitys siinä, että kun lukee näitä uusia liikkeen historiateoksia, niin ei siellä välttämättä mainita näistä naisista yhtään mitään. Ja jotkut tutkijat on sitä mieltä, että ne käyttää tämmöisiä ilmaisuja, että naiset puhelivat tai naiset puhuu vähän jälkiseuroista, oli yksi nainen. Kuitenkin meillä on ihan selkeä historiallisia dokumentteja siitä, että miten silloin 1800-luvulla käytiin keskustelua siitä, että voiko nainen saarnata vai eikö nainen voi. Mutta tämä ei ole meillä, tämä ei ole niin kuin ainutkertaista, että samanlaista tapahtui esimerkiksi herännäisyydessä, että he koki tämän hurmoksellisuuden ja naisten aktiivisuuden sellaiseksi, että se häivytettiin siitä historiakuvasta. Mutta meillä se on niin kuin poikkeuksellisen hyvin lyönyt läpi, että varmaan liikkeen piirissä on paljon ihmisiä, jotka ei yksinkertaisesti edes ole tietoisia tästä oman liikkeen perinteestä ja taustasta. Tämä ei ole ainoa rohkea asia, minkä sä olet tehnyt ottamalla pappisvihkimyksen. Toinen aika rohkea juttu on, että olet lähtenyt toimittamaan tämmöistä kirjaa kuin Maijan tarina. Ja tämä on kirja, jonka olet Johanna Hurttikin kanssa yhdessä tehnyt ja tässä on paitsi asiantuntijapuheenvuoroja, myöskin Maijan, tuntemattoman Maijan elämän tarina. Minkälaista oli kirjoittaa Maijan kokemuksista
Maija kertoo siinä kauheista asioista, miten hän tosiaan jo 9-vuotiaana ensimmäisen kerran joutui seksuaalisesti hyväksikäytetyksi. No ei se tietenkään helppoa ollut, että mulle monet nämä kokemusmaailmat, joita tässä kuvataan, niin oli sillä, että mä ensimmäistä kertaa jouduin tavallaan katsomaan niitä tällä tavalla silmästä silmään. Ja varmaan se ihmisen reaktio usein on se, että ei meillä, että ei tällaista ole olemassakaan, ei ainakaan meillä. Mutta samalla sitten mä koin sen kyllä heti vahvasti alusta alkaen niin, että se on tosi tärkeää, että tämä tarina tulee kerrotuksi. Mä koin, että tämä on niin kuin sekä erittäin tärkeä uhrin puheenvuoro, mutta myös tämmöinen yhteiskunnallinen puheenvuoro vaikeasta aiheesta, joka on monella tavalla vielä meillä tabu. Maija oli tosiaan suuren perheen jäsen ja siinä oli, hänellä oli vanhempia sisaruksia ja hänen siskojensa miehet ihan järjestelmällisesti käyttivät häntä hyväkseen. Ja tää, kun Maija oli 11-vuotias, niin silloin oli niinku oikein isoa hyväksikäyttöä. Joo, Maija kasvoi tällaisessa isossa, varmaan aika tavallisessa perheessä, mutta jollakin tavalla siinä näkyy se, että näitä hänen kiintymyssuhteet ei ehkä ollut ihan sitä, mitä ne niin kuin normaalisti on. Ja sitten hänestä tuli hyväksikäytön uhri ja sitä jatkui pitkään. Ja Maija tietysti traumatisoitu siinä, niin kuin voimme kuvitella. Ja sitten reagoi, koulu alkoi mennä huonosti ja ihmissuhteet väheni siinä ympärillä ja sitä kesti pitkään, mutta et sitten Maija jollakin tavalla lokeroi kaiken itseensä ja ikään kuin unohti, mutta perheessä hän sitten leimattiin tämän hyväksikäytön ja siitä seuranneen niin kuin käyttäytymisen seurauksella jotenkin tämmöiseksi vaikeaksi ja hänestä ikään kuin tehtiin syypää kaikkea. Maijallahan tapahtui sillä tavalla, että hän vasta havahtui tähän, vasta siinä vaiheessa, kun hän sai oman lapsen. Tai hän oli 2 lasta jo, vähän yli 20-vuotiaana. Ja silloin hänelle tuli yhtäkkiä niin kuin salaman välähdyksenä, että hän yhtäkkiä rupesi muistamaan, mitä hänellä on tapahtunut. Kun hänellä oli näitä raskauksesta odotuksia, niin se ikään kuin palauttaa mieleen niitä, että ne alkoi tulla tämmöisiä takaumia. Että jotenkin semmoisia erilaisia välähdyksiä niistä kokemuksista. Ja sitten se maisema vähitellen avautui uudelleen siihen silmien eteen, mutta ei suinkaan heti kaikki, vaan että hän niin kuin pitkään itsekin ajatteli, että voi kun se olisikin vaan pahaa unta, että se ikään kuin ei olisikaan totta. Hän kertoi siitä jo sisarilleen, mutta sisaret eivät halunneet kuulla. Joo, sitten kun Maijalle palautui nämä mieleen, niin hän välittömästi sit otti yhteyttä näihin pahimpiin hyväksikäyttäjiä omiin sisaruksiinsa ja sai siinä semmoisen empatiareaktion, mutta et sitten hyvin pian perhe jotenkin totisi, että Maijaa ei haluta kuulla ja hän tuli niin kuin siinä omassa perheessä hylätyksi ja jotenkin siinä tapahtui tällainen ilmiö, että koska asia oli vaikea, niin ehkä koettiin, että on niin kuin helpompaa yleisen rauhan vuoksi uhrata sitten yksittäinen ihminen ja Maija tulee traagisella tavalla oman perheensä hylkäämäksi, että se ikään kuin se hyväksikäyttö toisintuu. Niin hänen sisarensa sanoi jopa tälläkin tavalla, että ajattele, miten helppoa sinulla on. Sinä olet vain uhri. Että tällä toisella siskolla on vaikeampaa, koska hän joutuu elämään tekijän kanssa. Hän tässä tarvitsee tukea. Jos viet asian poliisille, sinun on otettava vastuullisi myös sisaresi ja heidän lastensa pilalle mennyt elämä. Aika kovaa tekstiä. Se on järkyttävää, että tarina on traaginen, mutta se on myös samalla jotenkin ihmeellinen tarina siitä, miten lapsi ja nuori ja aikuinen voi selviytyä. Että kyllä mua puhutteli siellä aina se, että kun siis ne on isoja kysymyksiä, että miksi ihmiset on tämmöisiä, että kun ne näkee, tai miksi me ihmiset olemme sellaisia, että kun me nähdään jotakin, niin sitten me tietoisesti vaietaan. Että se oli oikeastaan semmoinen isoin kysymys, mitä mä koko ajan mietin, kun mä luin tätä, että miten tämä voi olla mahdollista, että me ollaan niinku sellaisia. Eikä sitä pahuutta voi mitenkään selittää tai ymmärtää. Mutta Maija ihmeellisellä tavalla rakentaa sitä elämäänsä ja selviytyy siitä. Hänen yksi selviytymiskeinonsa varmaan oli se, että hänellä oli hyvä mies, joka tuki häntä yllättäen, vaikka miehen sukukin suhtautui Maijaan hyvin karsaasti ja koko yhteisö piti häntä pahana ja huonona ihmisenä. Ja minusta oli aika järkyttävä se, että myöskin niin kuin Maijan oma äiti, hän ei tukenut tytärtään millään tavalla, vaan pikemminkin hän sanoi, että hänen pitäisi pyytää siskoiltaan anteeksi, kun hän on mennyt sotkemaan heidän elämäänsä kertomalla tällaisia kauheita asioita.
Joo, että se Maija tulee niin kuin torjutuksi perheessä ja sitten hän tulee vielä torjutuksi siinä itselleen tärkeässä lähiyhteisöllä tässä uskonnollisessa yhteisössä. Ja sitten se tietyllä tavalla se, niin kuin se trauma jotenkin kroonistuu, että ei äiti, ei isä, mutta mun mielestä silti jotenkin käsittämätöntä se, että ajattelee, että miten Maija koko tämän tarinan ajan yrittää ymmärtää sitä äitiä, että mistä sekin voima tulee, mutta että ei oma äiti pysty suojelemaan eikä näkemään sitä lapsensa hätää. No, oletko nyt puhunut Maijan kanssa? Me ei todellakaan tiedetä, kuka Maija on, ja tässä on hyvin tarkkaan otettu huomioon se, että hän ei paljastuisi liikaa, ettei tulisi mitään kunnianloukkaussyytteitä tai mitään muita oikeusprosesseja. Ja tässä kirjassa on siis tietoisesti Maijan nimi on keksitty ja kaikkien ihmisten nimet on keksitty ja paikkakunnat ei tule julki ja kaikki sellainen tekijä, joka voisi niin kuin paljastaa tietyllä tavalla, on haluttu suojata häntä ja hänen läheisiään. Ja koska tämä on niin kuin Maijan kertomus tapahtuneesta, niin on selvää, että jos joku muu näistä ihmistä olisi kertonut tämän, niin se tarina olisi ollut erilainen. Mutta Maija on tehnyt valtavan ison työn, että hän ensin itse kirjoitti tämän 300-sivuisen storinsa, josta sitten toimitin tämän. Ja hänelle tämä on ollut hyvä prosessi ja hän on iloinen siitä, että tämä kirja on nyt valmis. Ja että hän voi tällä ikään kuin osallistua tähän yhteiskunnalliseen keskusteluun ja tuoda tällaisen uhrin puheenvuoron tähän maailmaan, jossa me usein puhutaan ikään kuin jostakin ilmiöstä, joka on paha ja joka on meidän ulkopuolella ja jotakin, joka on jotakin jossakin muualla. Mutta että hän tulee ikään kuin tähän meidän keskelle ja kertoo sen, että miltä se kaikki hänestä tuntui ja miten hän on siitä itse selviytynyt. Kiitos. Anna Hurtig, sä oot lastensuojelun tai sosiaalityön tutkija, kun me vain halutaan sanoa. Oot pitkään tehnyt tätä työtä ja sä oot aikoinaan haastatellut 40 hyväksikäytön uhria. Joo, tai niitä haastatteluja ja kertomuksia on tullut ihan niin kuin näihin päiviin saakka. Ja kaiken kaikkiaan niitä on jo varmaan yli 50, että mä en ole ihan tarkkaan päivittänyt sitä lukua. Sä olet itse myös vanha lestadiolainen ja olet tosiaan, tämä prosessi alkoi jo 2008, kun heräsit tähän, että nyt täytyy lähteä tutkimaan. Olin joissakin tämmöisissä tilanteissa, että muuhun oli otettu yhteyttä niin kuin lastensuojelun ammattilaisena ja kysytty neuvoa tai mielipidettä, että onko tämä huolestuttavaa tai onko tämä lastensuojelullinen kysymys, ja ne liittyy tämmöisiin hyväksikäyttöepäilyihin. Sitä ennen mä en ollut ajatellut, että lestadiolaisuus olisi mitenkään maaperää jotenkin, tai ne lestadiolaisen perheen olosuhteet olisi niin kuin riskitekijöitä. Mutta tiedostin kyllä sen, että tämmöisessä itsensä luottavassa turvallisessa yhteisössä voi olla vaikea niin kuin ajatella, että jotain pahaa voi tapahtua. Ja kun kuitenkin sosiaalisia ongelmia on kaikenlaisissa ympäristöissä, niin silloin tämmöistä tietoisuutta ei välttämättä ole. Mutta sitten sen vuoden 2009 aikana mä sain tietää useammasta vankeustuomiosta, tai herätysliikkeen jäsenille, miehille oli annettu, ja se niin kuin sitten vahvisti sitä huolta. Tässä kirjassa on myös sinun kirjoituksesi tästä Maijan tarinasta, ja sanot siinä, että tämä Maijan kertomus on tyypillinen. Hän on tämmöinen näkymätön lapsi, jonka emotionaalinen yhteys on aika heikko siihen omaan yhteisöönsä ja jopa perheeseensä. Eli tämä, joka me luemme aika kauhukertomuksena, niin sanot, että se on aika tyypillinen. Aineiston kertomuksissa monissa tulee tämmöinen lapsen haavoittuva asema ja tämmöinen heikko yhteys, että lapsi ei ikään kuin, jos lapsille on tapahtunut pahoja asioita, niin kuin väkivalta ja seksuaalinen hyväksikäyttö, lapsi tunnistaa ne pahaksi, niin hänellä ei ole semmoista luottamusta, että tämän kertominen tuottaa hänelle turvaa tai häntä uskotaan, häntä kuunnellaan, häntä lohdutetaan, vaan hän on epävarma siitä ja siksi hän vaikenee. Tämä on hyvin tyypillinen niin kuin ratkaisu, lapsen ratkaisu. Moni mun aineiston ihminen lapsena on toiminut näin. Mutta sitten tämä uskonnollinen yhteisö tuo siihen yhden oman lisätasonsa. Että sanot myös, että usko, yhteisö ja väkivalta näissä lestadiolaistapauksissa, niin ne vielä kietoutuvat vähän semmoisella monimutkaisella tavalla yhteen näissä tapauksissa.
Joo, niissä se on tämän mun tutkimuksen niin kuin sellainen perusintressi. Kiinnostus kohdistuu juuri siihen, että mitä ne yhteydet on, mitä ne kytkökset on. Ja se ei ole mitenkään yksulotteinen, se ei ole pelkästään tämä anteeksiantamus, vaan siinä on perherakenteeseen, sukupuolten väliseen suhteeseen ja tämmöinen autoritatiivisuuteen, eli tavallaan niin kuin aikuiset ovat oikeassa lapsen asema on olla tottelevainen ja kuuliainen, niin kuin uskovaisen ihmisen, häneltäkin odotetaan kuuliaisuutta ja tottelevaisuutta. Ja varsinkin tämmöinen tiivis uskonnollinen yhteisö, niin kuin vanhoillis-lesterolaisuus, jossa on hyvin tiheä normijärjestelmä ja se usko muovaa elämää hyvin monella tavalla. Se muovaa myös kasvuolosuhteita monella tavalla ja on sillä tavalla luontevaa, että se vaikuttaa myös väkivaltakokemukseen, se vaikuttaa väkivallan ratkaisemiseen. Ja se näkyy tässä. Mitä sä tarkoitat? Noita, mitä äsken sanoin, että tämä kertomisen arkuus ja vanhempien ja lasten välinen, kun perheessä on monta lasta ja tapahtuu jotain tällaista, mitä Maijalle nyt tässä tapahtuu. Hän kokee paitsi tätä seksuaalista hyväksikäyttöä, niin hän kokee myös laiminlyöntiä, kaltoinkohtelua, tämmöistä huomiotta jäämistä, hellyyttä hän häneltä puuttuu ja turvaa. Ja myös se on tyypillinen asia, tämmöinen haavoittuva lapsi, joka on jo ennen sitä hyväksikäyttöä ikään kuin satutettu, niin hän on myös otollinen uhri, koska silloin hänellä on jo ennestään se tunne, että hän ei ole turvassa. Niin tämän väkivaltakokemuksen jälkeenkään hän ei hakeudu vanhempiensa luo. Näistä asioista puhutaan nyt julkisuudessa, mutta tämäkin on aika monimutkainen ja kaksinainen juttu, että ilmeisesti sinuakin on vähän ahdisteltu tässä suhteessa ja sanottu, että älä puhu näistä asioista julkisuudessa. Niin, se on tietenkin sillä tavalla tyypillinen reaktio, että tämä vanhoillis-lesterolaisuuden hyväksikäyttökohu ei ole ainutlaatuinen, vaan näitä vastaavia vaikeita asioita on jouduttu muissakin uskonnollisissa yhteisöissä käsittelemään. Katolisen kirkon kohut on ihan globaali ilmiö ja ollut esillä monissa maissa. Ja nämä reaktiot on aika samanlaisia, että tulee se epäilys, että onko nämä tiedot totta. Ja sitten ehkä se torjunta, että ehkä on joitakin yksittäistapauksia, mutta niitähän on muuallakin. Ja kun on vahva luottamus ja kuitenkin moni on kokenut ja ehkä valtaosa yhteisön jäsenistä on kokenut sen yhteisön hyväksi, turvalliseksi, merkityksiä ja voimaa antavaksi. Ja nimenomaan siinä yhteisössä rakentuu se hengellisyys ja oman elämän syvät sisällöt ja yhteys Jumalaan. Sosiaaliset suhteet, moraali ja etiikka, niin ne on tärkeitä ihmisille. Et uskonnollinen yhteisö on paitsi että se voi kätkeä pahaa, niin se voi myös kantaa paljon hyvää. Ja sillä tavalla nämä reaktiot voi olla tämmöisiä puolustelevia ja torjuvia. Niin, koska tässä on se tilanne, että niin, sano vaan. Niin, ehkä se ihanne ja jotenkin se kuva, mikä siitä liikkeestä on, ja sitten tavallaan tämmöiset kärki-ilmiöt, niin siinä on niin iso ristiriita. Sitten kun ajattelet, että on tämmöinen isojen perheiden ja anteeksiantoa kuvastava, ja sitten löytyykin jotakin tällaista, niin se on varmaan varsin inhimillistä, että se torjuntareaktio tulee, mutta et sitten soisi, että jossain vaiheessa myös sit hyväksytään se, että meilläkin on tätä, ja meidänkin tarvii tehdä tämän asian eteen jotakin. Ja tuossa kun kysyitte siitä niin kuin kohtelusta, että mihin, niin tämmöinen niin kuin epäkohtien kautta yhteisöstä puhuminen on ehkä sitten semmoinen niin kuin jotenkin haaste yhteisölle. Ja tämmöinen perinteinen herätysliike on myös tottunut siihen, että liikkeestä puhuu niin kuin tietyt ihmiset, johto ja miehet ja saarnamiehet ja varsinkin johto. Mutta se on usein uskonnollisen yhteisön asioista, kysytään johdolta. Se ei ole vain vanhoillis-lesterolaisuuden kanssa näin, vaan myös muiden yhteisöjen kanssa. Ja sitten kun tulee nainen ja tulee esiin tällaisen epämiellyttävän, tabuluonteisen, hirvittävän ilmiön kanssa, niin
kyllähän siinä vähän roiskeita tulee sitten siihen ihmiseenkin, joka vähän niin kuin, että ampukaa viestin viejä. No mutta Merianne Hintsala, sä toimit kirkkohallituksessa kokopäiväisenä verkkokeskustelijana ja olet siellä Suomi 24 sivuilla ja siellähän käydään erittäin voimakasta keskustelua uskonnollisista asioista ja muun muassa lestadiolaiset keskustelevat siellä voimakkaasti. Sä ootkin sanonut tavallaan, että tämä verkkokeskustelu on lestadiolaisuuden toinen todellisuus. Että jos on nämä puhujat ja miehet, niin siellä on ainakin paljon aktiivisia naisia. Joo. Sen lisäksi, että paitsi on ollut tuolla kirkkohallituksessa tosiaan tässä verkkokeskustelijan tehtävässä nyt sieltä 2009 vuodesta, niin tämä mun kiinnostus tähän lestadiolaisuuteen on tullut myös oman tutkimuksen kautta. Että 2007 valmistui mun gradu vanhoillislestadiolaisten äitien internetyhteisöistä ja tämmöisistä mammapalstoista, jotka oli suljettuja tämmöisiä äitien yhteisöjä, joissa he keskusteli sitten heidän elämäänsä niin kuin päivän polttavista asioista aktiivisesti. Mistään muusta uskonnollisesta yhteisöstä hän ei käydä tässä laajuudessa keskustelua tällä hetkellä. Ja erittäin mielenkiintoista näihin ilmiöihin, mitä tässä nyt on noussut naisen asemaan ja tähän lasten seksuaaliseen hyväksikäyttöön liittyen, on se, että nämä ilmiöthän näkyy usein ihan ensimmäisenä verkossa. Ja meni aikaa ennen kuin se kumuloitui niin, että siitä tuli myös niin kuin valtamediassa käytävä keskustelu ja myös niin kuin ihmisten oma keskustelu heidän omissa piireissään. Tämä kertoo tästä verkosta aika paljon, että sekä siellä mammapalstoilla huomasin suljetuissa yhteisöissä, että sitten näissä julkisissa isommissa yhteisöissä, niin se voimaannuttaa. Anonyymi keskustelu erityisesti voimaannuttaa siinä tilanteessa, kun ei ole sitä paikkaa, missä voi niitä omia vaikeita asioita tuoda turvallisesti siinä lähikontaktissa tai lähiyhteisössä nostaa esille. Mutta sä oot sanonut myös, että se on kaksiteräinen miekka, että toisaalta sitten syntyy kaksi todellisuutta. Joo, eli nimenomaan se johtuu siitä, että kun ei ole sitä turvallista tunnetta, että voin ottaa tämän minua henkilökohtaisesti, mikä tahansa aihe se onkaan, hyväksikäyttö on yksi, naisen asema muutenkin siinä suuren perheen keskellä jaksaminen tai niin kuin sekä äidin että isän näkökulmasta, niin on tämä tämmöinen. Ja tämä tämmöinen kahdenlainen rakenne syntyy siitä, että voidaan olla totta aluksi siellä anonyyminä. Nythän se sitten on edistynyt niin, että mä myös sitten kun mennään tähän ehkäisykeskusteluun, niin se silloin 2007 vuonna vielä oli hyvin tiukasti siellä suljetuissa yhteisöissä. Mutta nythän me tiedetään ja niin kuin nähdään se myös, että se on jo keskusteluissa omilla nimillä. Ja näin nämä aiheet niin kuin etenee ja niin kuin kumuloituu ja tulee sitä myöten sitten päivän valoon. Niin tässä Maijan tarinassahan ei ole ainoastaan tämä seksuaalinen hyväksikäyttö niin kuin lapsena, vaan siinä on myöskin tämä, että Maijahan joutuu siis synnyttämään hyvin vaikeissa olosuhteissa ja oman henkensä kaupalla. Hänellä on montako lasta Maijalla nyt olikaan? Taisi olla. Ehkä se jää arvotukseksi. Niin, aika useampia kuitenkin, mutta häntä jo varoitettiin, että nyt synnytät kyllä henkesi kustannukset tämän lapsen. Sen jälkeen hän vielä synnytti useamman lapsen ja sitten viimeisessä yhteydessä kohtu repesikin. Se oli siinä Maijan tarinassa semmoinen, että kun ajattelee, että tämä seksuaalisen väkivallan teema oli semmoinen, joka oli tavallaan vieras ja uusi, jonka edessä oli hämillään. Mutta tässä oli mekanismeja, joita tunnisti. Ja se oli tosi järkyttävää, luettavaa ja jotenkin niin kuin kirjoitettavaa. Että tällainen, jossa luodaan tämmöinen ideaali, että ikään kuin jos sun omaa terveyttä ylläpidät ja huolehdit siitä, niin se on niin kuin sun uskon heikkoutta. Niin se on vakavaa hengellisten asioiden väärin ymmärtämistä ja väärinkäyttöä. Että yhteisöllä saa olla ihanne ja ajattelu ja oppi, jos sitä opiksi sanotaan, että lapsia otetaan vastaan. Mutta että tämän tyylinen, jota tässä kirjassa tulee esille, niin mun mielestä se on niin kuin vakavaa ihmiseen kohdistuvaa väkivaltaa, jota ei pitäisi. Ja sen haluaisin siinä vielä tuoda esiin, että tässä kirjassahan, tai Maijan tarinassa on poikkeuksellista mun uhritarinoihin se, että tämä väkivalta on ollut niin vakavaa, niin pitkäaikaista ja niin lähellä sitä kotia, siis kotona tapahtuvaa, jolloin hän ei ole turvassa missään. Että hän on fyysisesti myös vammautunut. Että tästä kun mä oon keskustellut lasten lääkäreiden kanssa, niin he on sanoneet, että tämä on tärkeä
teema myös niin kuin monille ammattilaisille uusi teema, että seksuaalinen hyväksikäyttö vammauttaa myös fyysisesti. Ja hänen niin kuin kehonsa on hermojärjestelmä kehittymätön, lihakset ei kehity, verenkiertohäiriöitä. Ja tämä fyysisestikin särkynyt ruumis pakotetaan synnyttämään. Että hänellä ei ole oikeutta niin kuin kuunnella itseään ja omaa terveyttään, että suvun naiset ohjaavat, että jos sä niin kuin jätät niin kuin, että on oltava alttiina uudelle elämälle, että jos siihen puuttuu, niin joudut helvettiin. Ja tämä lestadiolainen elämäntodellisuus on niin kuin sikäli semmoinen omaleimainen sen takia, että se on niin voimakkaasti määrittää sitä koko ihmisen elämän todellisuutta. Että näissä näkee näissä sekä keskusteluissa että näissä tarinoissa sen, että kun tämä niin kuin kuuluu tähän hengelliseen elämän alueeseen, myös tämä terveyskeskustelu niin kuin usein, niin se sen takia menee sitten, ihmiset suhtautuu niihin asioihin hyvin vakavasti. Myös Maija tässä. Ja myös nämä Maijan läheiset ovat suhtautuneet vakavasti omaan velvollisuutensa niin kuin hengellisinä ohjaajina, ja he ajattelevat tekevänsä oikein ja Maijan parhaaksi, että he huolehtivat siitä, mikä Maijalle on tärkeintä, että Maija pääsee taivaaseen, että Maija pysyy uskomassa. Tässä kohti olisi minusta hirveän tärkeää korostaa tätä niin kuin meidän liikkeen valtaa pitävien vastuuta. Että kun ne puhuu tästä ehkäisyideaalista ja puhuu mistä kaikista näistä mahdollisista asioista, että mitä se tarkoittaa tämmöisen heikossa asemassa olevan naisen elämässä. Että monet ihmiset, jotka siinä rinnalla on ja elää, niin he tekee niin kuin paineessa niitä valintoja. Jokainen tietysti vastuussa omista eettisistä valinnoistaan, mutta että kyllä mä niin kuin ajattelen, että meidän liikkeessä kipeästi tarvitaan naisen ääntä kaikkeen tähän keskusteluun, erityisesti tähän keskusteluun nimenomaan näistä. Niin kuin ja myös niin kuin sit se ajatus jotenkin meillä niin kuin näistä hyväksikäytön tai väkivallan uhreista on jotenkin se, että he tarvii niin kuin jonkun äänitorvekseen, esimerkiksi minun kaltaisen tutkijan. Mutta kyllä mä oon näissä tutkimustilanteissa, kun mä oon näitä ihmisiä kohdannut, niin mä oon ihaillut ja ihmetellyt sitä valmiutta ja voimaa ja siis syvää viisautta, mitä näillä ihmisillä on. Tämän herätysliikkeen pitäisi kuulla näitä ihmisiä. Mm. Ja tässä herätysliikkeessä pitäisi olla niin kuin tilaa erilaisille ihmisille puhua elämästään. Puhua siitä, mitä se usko, miten se näyttäytyy erilaisille ihmisille erilaisissa elämäntilanteissa. Että semmoinen on jotenkin nyt tulossa. Ja nämä nettikeskustelut on tärkeitä paikkoja ollut niin kuin harjoitella sitä oman äänen esiin tuomista. Niin kuin löytää se oma kokemus ja oma kertomus ja tuoda se esiin. Ja ne on sillä tavalla niin kuin toiminut semmoisena tosi arvokkaana. Ja minusta nyt jo näkyy se, niin mitä Marikin on puhunut, että sieltä alhaalta lähtee niin kuin uudenlaista voimaa. No, mutta miten esimerkiksi me viitattiin tähän anteeksi antamisen opinkappaleeseen tai miksikä te sitä kutsutte siis, niin sehän on kuitenkin hyvin semmoinen perustavaa laatua oleva ajatus. Eli mikä Maijankin tarinassa tulee ilmi, että vaikka mitä hänelle tehdään, niin kun siellä vaan sitten tekijät pyytävät anteeksi, niin anteeksi on saatu ja kaikki voi jatkua. Mä myös omassa aineistossani huomasin tämän siinä mielessä, että se on hirveän kaksijakoinen se suhtautuminen, että se on toisaalta se kaikista suurin voimavara monille, mutta sitten se on toisaalta siihen piilee se väärinkäytön mahdollisuus. Ja siinä tulee juuri tämä, että koska se on keskeinen, se on keskeisin. Ja otetaan Maijan tarjosta yksi konkreettinen asia, että hän todellakin käy puhumassa yhdelle puhujalle, koska puhujat ovat tässä liikkeessä hyvin tärkeässä asemassa. Ja tämä puhuja on siviiliammatiltaan poliisi. Ja kun Maija kertoo tästä hyväksikäyttöasiasta, mitä hän haluaisi prosessoida, niin tämä poliisi sanoi, että Maija voi luottaa siihen, ettei hiuskarvakaan putoa päästä Jumalan tietämättä. Ja hän sanoi myöskin, että tekijät ovat kukin tahollaan voineet pyytää asiaa anteeksi, joten siitä ei silloin voi eikä kannata puhua. Se on kovaa puhetta poliisilta. Ja varsinkin kun tähän anteeksi antamiseen vielä liittyy se, että sitä silloin ei juridisesti tarvitse alistaa rikosoikeudelliseksi. Tähän tulee läpi tämän tarinan tämä viesti, että ikään kuin tartutaan tähän anteeksi, koska nämä on sovittu. Ja samanaikaisesti meidän liikkeenjohto nyt toistaa sitä, että tämmöistä ei meillä hyväksytä. Et mun mielestä nyt tässäkin olisi tärkeä kuulla ja nähdä tämä ihmisten elämän todellisuus. Et anteeksianto ja armohan on ihan mielettömän hienoja voimavaroja, ihan niin kuin meidän kristillisen uskon perusteemoja. Mutta tämä on karkea esimerkki siitä,
että miten niitä voidaan käyttää ihmistä kohtaan väärin. Ja tämä viesti olisi tärkeä kuulla. Maijan tarinassa on kahdenlaista anteeksiantamuksen käyttöä. Hän kahdelle tekijälle antaa anteeksi. Hän kokee, että siinä tilanteessa nämä tekijät, kun ne tulee häntä, lähestyvät häntä, että heillä on aito katumus, heillä on aito niin kuin aloite itseltään sovittaa tekonsa. Ja he myös ymmärtävät sen väkivallan syvyyden ja sen teon niin kuin moraalisen vääryyden ja sen koko pahuuden. Ja Maijalla on kyky antaa anteeksi. Häntähän syytetään yhteisössä siitä, että hänellä ei ole anteeksi antamusta. Mutta se ei ole se ongelma, vaan ongelmahan on se, että näillä muilla tekijöillä, paitsi näillä kahdella, niin ei ole niin kuin käsitystä teostaan. Että heillä ei ole sellaista moraalista vastuunkantoa. Ja tämä on se anteeksiantamuksen ongelma, mikä näkyy mun aineistossa muissakin kuin Maijan tarinoissa juuri tällä tavalla, että tämä anteeksiantamus on kutistettu vuorosanojen vaihdoksi Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja ikään kuin se vuorosanojen vaihto olisi sitten se riittävä. Sehän ei eheytä uhria. Ei myöskään terapia eheytä uhria, vaan yhteisössä kasvava uhri odottaa, että myös hänen ympäristönsä ymmärtää hänen tilanteensa, sen mitä hän on kokenut ja käsittelee sitä jollain tavalla. Koska nämä teot, niillä on aina ympäristö, perhe ja tämmöiset uskovaiset perheet, ne elää hyvin monella tavalla yhteisössä. Kaikki tapahtuu siellä. Traagistahan tässä on se, että se Maija ei ikään kuin saa oikeutta niille asioille. Tämä on niin kuin karu kuvaus myös siitä, että minkälainen meidän oikeuslautus on ollut. Että sitten kun hän pitkänään kuluttua muistaa ja yrittää mennä sinne poliisille kaikkien niiden vaiheiden jälkeen, niin sitten sanotaan, että rikokset on vanhentuneita. Että se on jotenkin niin kuin, se tuntuu ihan kohtuuttomalta. Että sitten ne ihmiset voi elää, jatkaa sitä elämäänsä ilman, että he joutuu niin kuin sovittamaan. Ja siitä varmaan tämä anteeksiannonkin pyöritys tulee, että hän yrittää jollakin tavalla kerjätä sitä, että tämä tilanne niin kuin myönnettäisiin, koska sitä ei jouduta tällä tavalla oikeuslaitoksessa ikään kuin, niin kuin viemään loppuun asti. Mut se, mikä tässä kirjassa mun mielestä on tärkeää, että kun lesterolaisyhteisö nyt on joutunut tämän kysymyksen ääreen viimeisen kahden vuoden aikana, niin yhteisössä on ikään kuin toistunut se, että miksi meitä nostetaan tähän keskiöön, tai miksi näin marginaalinen asia, kun tämä yhteisö kuitenkin koostuu kunnollisista kansalaisista ja oikein toimivista ihmisistä pääasiassa, miksi tämä ikävä asia nostetaan esiin. Ja ennen kaikkea se väite, että eihän uskolla tai yhteisöllä ole mitään tekemistä hyväksikäytön kanssa, että hyväksikäyttö on jonkun sairaan ihmisen tekoja. Niin tämä kirja on niin kuin niille kaikille kyselijöille, mun mielestä jokaisen sellaisen kyselijän, ihmettelijän, arvostelijan tai huolestujan. Ja sellaisen, joka paljon on myös lesterolaisyhteisössä ihmiset, jotka on surreet näitä uhreja, mutta ihmetelleet samalla, että miksi näitä on yhteisössä. Niin pitäisi lukea tämä kirja, että koska se kuvaa just näitä, tämä tarina kuvaa ja sitten nämä asiantuntijatekstit vielä avaa sitä, että miten nämä usko ja yhteisö oikeasti siis ovat läsnä siinä asian käsittelyssä monin tavoin. Ja sitten tässä on hirveä asia tämä myöskin, että mitä omassa tekstissä tuot esiin, että tämä lihan heikkousajatus. Mm-hmm. Että se on semmoinen, mikä liittyy nimenomaan miehiin vahvemmin kuin naisiin ja nimenomaan se, että se on niin kuin kysymys luonnollisesta järjestyksestä, että miehet ovat heikkoja lihansa kanssa. Eli he voivat tavallaan sitten poiketa tästä normisosiaalisesta oikeudenmukaisuudesta. Niin, tämä tämmöinen hengellinen sukupuolijärjestelmä, joka on hirveän vaikeasti hahmottuva ja sitten helposti sanotaan, että eihän näin opeteta. Mutta täytyy aina muistaa, että on se julkinen opetus, sitten on se todellisuus, minkä ihmiset kohtaavat. Ja sukupuolijärjestelmähän on sellainen niin kuin sosiaalisessa niin kuin tämmöisessä prosessissa muotoutunut rakenne, jota ei varmaan kukaan niin kuin aseta, kukaan yksittäinen ihminen. Ja näissä ilmiöissä sen näkee, että tota niin, sitä tietyllä tavalla tuetaan näillä kaikilla. Tämä lihan heikkous on ihan selkeä tällainen niin kuin yksi tukeva, millä sitä sitten sanotaan. Myös naiset tukee sitä sukupuolijärjestelmää. Naiset opetetaan siihen, niin. Siis naisilta odotetaan sitä, että he kasvavat siihen ymmärrykseen ja kyllä täytyy sanoa, että tämä lihan heikkous ja nimenomaan, että miehillä liha on heikko ja miehet
niin kuin lankeavat helposti lihan synteihin, niin kyllä se on myös opetuksessa. Mutta tästä täytyy muistaa, että tämä ei ole kuitenkaan myöskään tämmöinen nainen-miesasetelma. Että meillä se hegemoninen maskuliinisuus, jolla sitä kuvataan, sitä sukupuolijärjestelmää, niin sehän tarkoittaa sitä, että tämä hegemonia on tietynlainen miesihanne. Ja kaikki miehet eivät myöskään täytä tätä miesihannetta, vaan on myös meillä sitten mun aineistossa, väitöskirja-aineistossa, niin se näkyy erittäin selvästi, että tälle hegemoniselle maskuliinisuudelle on alisteisia sekä naiset, että lapset, että särjetyt väsyneet isät, että sitten myös sukupuoli- ja seksuaalivähemmistöt. Niin sanoit, että tämä seksuaalivähemmistöjen asia on varmasti seuraava, joka nousee siellä keskusteluun, koska siitä ei ole keskusteltu laisinkaan. No, kun katsotaan sitä kaarta, missä kohti se verkkokeskusteluissa tällä hetkellä menee, niin se on tällä hetkellä vielä täysin tabu. Ihmiset eivät uskalla tulla vielä esille. Kuitenkin se on ihan tilastollisesti katsottuna niin lestadilaisessa liikkeessä ihan yhtä lailla ilmiö kuin muussa yhteiskunnassa. Että jos ajatellaan, että 5% noin on homoseksuaaleja, niin jokaisessa yli 10 lapsisessa perheessä on yksi homoseksuaali. Ihminen, joka kokee tämän seksuaali-identiteettinsä eri tavoin, kun liikkeessä on niin kuin se malli tarjottu. Että se on aika niin kuin silmiä avaava asia, että näin on. Tämä homoseksuaalisuuden teema näkyy vähän myös mun aineistossa sillä tavalla, että jotkut tämmöiset pojat, nuoret miehet, jotka ovat joutuneet lapsena tai nuorena hyväksikäytetyksi, niin ovat pohtineet sitä sitten siinä oman toipumisensa matkalla, että koska nämä hyväksikäyttäjät on olleet miehiä, että kohdistuu, kun yhteisö kieltää homoseksuaalisuuden, niin joutuuko sitten lapsi uhriksi sen takia, että tämä mies ei voi etsiä aikuista kumppania. Että se on myös, koen samalla tavalla kuin Merianna, että se on varmaan teema, joka on tulossa. Mm. Ja se ei itse asiassa ole edes kokemus, vaan siihen on ihan selvää näyttöä, että tämä mun aineisto kyllä puhuu siitä ihan selvää kieltä. No miten te itse sitten, kun tässä on näin kovaa prosessointia ollut tässä viime aikoina, niin miten te itse ajattelette omaa suhdettanne tähän liikkeeseen, kun te olette mukana kaikki siinä? Oletteko kuinka väkevästi? No mä ajattelen sen niin, että tämä on mulle ollut hirveän arvokas perintö ja mun kokemus tästä on ollut niin kuin hyvä. Et mulla on myös oikeus tähän hengelliseen perintöön. Ja mä saan myös osallistua siihen keskusteluun, että mitä lestadiolaisuus on. Ja mä ajattelen, että minä ja myös me kaikki naiset saadaan osallistua siihen Raamatun tulkintaan ja siihen puheeseen, että miten me ajatellaan, että sitä uskoa tänään todeksi eletään. Et ei voi olla niin, että on olemassa joku konklaavi, joka koko ajan määrittää sen, että mitä tämä todellisuus on, ja sitten tiputetaan ikään kuin epätoivotut ihmiset aina ulos siitä. Että mulle tämä on kääntynyt niinku oikeudeksi. Miten Johanna? Anteeksi. Täytyy sanoa, että sulla on tosiaan 8 lasta. Niin, joo, mulla on 8 lasta ja kokemus niinku siitä lestadiolaisesta naiseudesta ja äitiydestä niinku pitkän kaavan mukaan. Ei tosin se ei ole lestadiolaisittain paljon vielä 8, mutta tämä on ollut kova pätkä elämää nämä 4 vuotta, kun mä oon tämän aiheen kanssa. Ja kyllä mun täytyy sanoa, että kyllä mä oon käynyt hirveän niin kuin surullistakin keskustelua itseni kanssa ja oman niin kuin suhteeni kanssa tähän liikkeeseen. Ja kyllä sitä mun suhdetta liikkeeseen sävyttää tällä hetkellä suru ja syvä pettymys. Että monet asiat, joihin mä oon niin kuin kasvanut liikkeessä, ei ikään kuin olekaan totta. On sellaisia kokemuksia, joita mä en olisi uskonut, että liikkeen suunnasta voi kokea tai liikkeessä voi joutua kokemaan. No miten on Merianna sun henkilökohtainen suhde lestadiolaisuuteen? No mä ajattelen sitä niin kuin sekä tämmöisen identiteetin kannalta että sit myös niin kuin hengellisyyden kannalta. Et niin kuin ensinnäkin se hengellisyys on mulle niin kuin hirveän rakas. Mä olen lapsuudesta siihen kasvanut ja se on osa minua. Se on myös niin kuin identiteetin tasolla osa minua, että mun mielestä tätä kuvaa hyvin se, että vaikka minä lähtisin siitä, niin se ei lähde minusta. Että se ei niin kuin ole tietyllä tavalla edes valinta. Mutta aika rohkeasti olet tekemässä väitöskirjaa ja Mari sanoi alussa, että murros on käynnissä, niin varmaan uskot murrokseen. No näen sen, sanoisin näin, ja kyllä sitä myöten myös niin kuin uskon.
mä myös huomaan tässä mun tutkijan urassani sellaista tietynlaista niin kuin johdatusta siinä mielessä, jos näin voi sanoa, että mä oon niin kuin myös heittänyt syrjään tämän aiheen välillä ja ajatellut, että tutkin muuta, mutta jotenkin se ilmiön niin kuin voimakkuus on pitänyt kiinni siinä ja myös niin kuin se tarpeellisuus, että on ilmiönä hirveän uniikki ja se, että voi sisäpiiriläisenä sitä jollain tavalla avata, niin se on itse asiassa aika arvokasta. No miten sitten tämä, että toisaalta tämä uskon ja opin yhtenäisyys hän luo tämän liikkeen, niin käykö tässä sitten niin, että tämä liike ehkä jakaantuu erilaisiin feministiteologeihin ja muihin? Niin mä en usko siihen, että liike jakaantuu, mutta ehkä me voitaisiin tehdä sitä, että kun kristiuskossa ja tässä liikkeessä on suurennuslasilla luettu Raamattua ja sieltä on niitä tiettyjä kohtia katsottu, niin nyt voitaisiin kiinnittää katse vaikka siihen, että mitä ensimmäisenä ylösnoussut Jeesus puhuu, että se menee Magdalan Marian luokse, joka on kovia kokenut nainen, jota voi ajatella, kun lukee Maijaa vaikka, tai ajattelee nyt ketä tahansa meistä, ja se menee sen viereen ja kysyy, että mitä itket nainen. Että meidän Jumala on sellainen. Tähän on vaikea oikeastaan sanoa mitään muuta.